Ilveksen matkassa podcast. Juontajaparina Valtteri Makkonen ja huoltajalegenda J.P. Jansson. Ilveksen matkassa podcast osa 10. J.P. Jansson, 10 täyteen. Mikä fiilikset? Koulunumero, niin hyvät fiilikset. Oliko sulla kuinka monta kymppiä, kun pääsit kansakoulusta? No, oli niitä nyt aika monta, mutta mä en nyt enää muista. Liikunta taisi olla aina, joka ei ollut. Mitä koippa? Ville Koisti, numero 6. Mulla taisi olla toisinpäin, että liikunta oli varmaan ainoa. No oli niin mullekin ihan samalla, kunhan värittelin. No joo. Ehkä maantieto oli. Mä olin maantiedossa tosi hyvä. Matikka oli hyvä, mutta sitten mä en enää lukenut, niin vähän tipahti siitä, mutta kyllä liikunta oli kanssa. Mikä oli keskiarvo? Seppo 7 lähellä. Ja. Lukuaineiden vai kaikki? Kaikki. Ja. Mulla oli kanssa aika lähellä. 6,5. No, täytyykö mun sanoa? Ei tarvitse. Tietysti. Kierros valmiiksi. Kyllä sen koulun huonoimpia historiassa on ollut se keskiarvo. Ristirarkulta pääsin niin 5,6. Oho. Se on kyllä aika limpolla menty siitä. Joo. Häh? Siinä. Mitä äiti sanoi? Mitä äiti? Mutta äitille terveisiä. Mutta. Joo, kyllä äiti tyytyväinen oli tietenkin. Että poika pääsi koulusta pihalle. No niin. Menikö sä sitä, mutta sitten johonkin peruskoulussa jälkeen? Joo, mä olin rakennusalalla 5 vuotta, mutta sitten kun pakkaset tuli, niin mä heitin hanskat naulaan, että liian kylmä rupeaa olemaan. Ja menin hieroja kouluun siitä ja kävin sen. Ja siitä sitten lähdin suoraan armeijaan. Ja no niin. Sen jälkeen suoraan. Loppuun historia. Niin, siitä armeijasta sitten suoraan liikajoukkojen mukaan. Kyllä. Parikymmentä vuotta sitten sillä saralla mentiin. Kyllä. Tässä on nyt kaikilla vähän uutta Ilveskaupan tuotetta päällä, miten tuommoinen 2-7-paita tuossa noin, niin tuntuuko kivalta pitää päällä? No, hyvä ystäväni, rumpaali Petri Kontiola, vanha päristelijäni kunnia tietysti kantaa 2-7 ja pistän tämän paidan päälle varmaan toisenkin kerran, jos tämän saa omaksi. Ehdottomasti. Tämä on muuten tosi mukava. Tämä on tämmöinen tosi pehmonen sisältö. Tiedätkö, niin vanha ukkeli tykkää. Tiedätkö, koti ottaa villasukat jalkaa ja lukee kirjaa takaisin. No niin kuin joku halaisi koko ajan. Niin. No koippa, mitä kuuluu? Mitä tänä päivänä, niin vähän ravintolabisnestä ainakin, mutta mitä muuta? No siitä joo vähän ja sitten vähän matkanjohtajanakin tuossa käynyt ja taisit olla samalla reissulla, joo. Jos muistan oikein. Kyllä, kyllä. Ja joo, vähän kaiken näköistä tässä. Miten sä oletko nyt aloittanut asuntovälityshommankin? Mä jostain siinä katsoin. Sun kuva on ollut lehdessä. Niin, kai ne on. Häh? Siinä vähän käynyt pyörimässä. Kaveri on siinä. No niin. Koko Suomen myyntijohtaja pyysi, että haluatko tulla vähän touhua. No niin. Siinä on ollut jo. Pari päivää sitten olin Kauppisport Centerissä tiskaamassa 2,5 tuntia, kun tarvii vähän apuja sinne. Vähän mökillä hakataan halkoja ja just vetäisin kirveellä sääreen pari muutama viikko sitten. No ne. Kaiken näköistä kohdellusta. Eli niin kuin todella monitoimimies voisi sanoa, että jääkin kuuran jälkeen. No joo, kaikkea vähän pitää touhuta, kun ei oikein malta olla aloillaan. Niin. Tiedän, mikä keskittymishäiriö on, mutta ei jakso sohvallakaan maata, niin täytyy koko ajan tehdä jotain. No toi vanha tappi on nimenomaan toi ravintola, mitä pyörität Nekalassa. Siellä ainakin hyvät bursat on käynyt syömässä. Onko sä J.P. käynyt? Oon, mä siellä pari kertaa sillä matkalla kotiin, kun käynyt siinä vetää jonkun pienen suolapala, kun alkanut vähän huikkoa. Oliko pelkkä suolapala? No mä se jollain huuhtunut alas vedellä varmaan. Niin, niin. Ei ole kellekään läpi toi. No, no joo. Siinä niin, siellä sitä touhutaan. Koitetaan vähän paskasta koronanarpeja siinä paikata sitten. Että oli. Lähdin mukaan siihen 4 kuukautta, niin kun korona alkoi. Ei ehkä paras mahdollinen ajatus, mutta mistä sen nyt tietää, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Nyt sitten tilanne normalisoitunut ja laitetaan homma takaisin uomiin. Onko niin sanotusti valoa? No joo, kyllä siinä. Siinä on ammattilaisia nyt mulla mukana, ketkä sitten mä oon vähän sen talonmies siinä hommassa. Niin. Touhua ja heittelen ruokia ja muun muassa tänne areenallakin teille tuonut niitä. Ja kyllä. Niin touhuan kaikkea, mutta sitten mitä se vaatii sitten kaikkea muuta niiden numeroiden
lukua ja sun muuta, että sillä 5.6 keskiarvolla sekin on vähän haasteellista, mutta kyllä se joo, kyllä se siitä. Joo, mitäs jääkiekko tänä päivänä muuta kuin ruokaa pelaajille, niin onko kuinka paljon seurannassa, kuinka paljon viihdyt jääkiekon parissa? No Ilvestä oikeastaan ainoastaan seuraan, että ja täällä on hallissa käynyt, täällä on kiva käydä, kun ihan Amerikan tasoiset puitteet, niin, mutta muuten en ole vielä kiekon parissa niinkään mukana, mutta ylihuomenna menen itse asiassa semmoiseen luisteluvalmennuskoulutukseen, että vähän ajatusta, että jos rupesin luisteluvalmennuksia tekemään tuossa jossakin vaiheessa, että se oli kuitenkin se vahvuus, millä mä sen uran pystyin tekemään, ja jo, jos sitä pystyisi sitten jalostaa vähän eteenpäin ja auttaa sitten nuoria sillä saralla. Onko muuten valmentaminen semmoinen, mikä kiinnostaa, tai on ollut semmoinen uran jälkeen, että sillä voisi täyttää jotain tyhjää, jos siihen on jäänyt joku tyhjiä? No joo, se voisi olla, mutta sitten se pitäisi olla melkein vähintään P-junnutasolla, että mä en ehkä ihan niin kuin appuloitten sinne ehkä lähtisi, että, tai tällä hetkellä tuntuu siltä, mutta se nyt on vielä sillain, että tässä on 2 vuotta nyt mennyt, kun mä lopetin, ja se oli niin sanotusti 2 vuoden aikalisä sitten jääkiekosta, kun 20 vuotta pelasi ja sitten oli loukkaantumisia ja siinä rupesi tulemaan sitten vähän se mittarikin täyteen sitten loppuvaiheessa sillä tavalla, että on vaatinut tämmöisen pienen irtioton siitä, mutta nyt se rupeaa niin kuin pikkuhiljaa palailemaan, tai ainakin koen sillä tavalla, että kiinnostusta on, että olin siinä ensimmäisen vuoden aikalailla kokonaan pois. En käynyt hallissa enkä käynyt jäillä tai varusteet päällä. Kävin kyllä Sorsapuistossa kuntoluistelemassa, mutta se oli ainoa. Niin kuin, mutta nyt on sitten Kyynikin haukkojen mukana käynyt höntsäilemässä aamuisiin. Sillain niin pikkuhiljaa palailee ja katsotaan mitä tulevat kuukaudet ja miksei vuodekin, niin mitä ne sitten tuokaa. Pelaako nuorempi poitsu vielä? Joo, nuorempi pelaaja. Joo. Ja joo, on ihan. Oliko Raiti? On, totta kai. Mä katsoin, mä näin jonkun pienen joku klipin, josta aina taitavan. Joo, silloin ihan hyvät lajitaidot, ja tietysti Raitin pelaajat on kysytty, ja niin sitten kun annat sen ensimmäisen mailan käteen, niin teippaat sen oikein käden siihen mailan varin, tai siihen puoleen väliin, niin sitten se vähän niin kuin automaattisesti tulee se Raitin jälkeen. Pieniä kikkoja. Kyllä. Ypätään ihan sinne uran alkuun. Mikä sulla on sitten ollut se joskus aikana nuorena miehenä semmoinen kipinä jääkiekko, miksi siitä on valikoitunut sun laji? En osaa kyllä sanoa, mulla ei ole suvussa mitään jääkiekko taustaa eikä kukaan sitä ole pelannutkaan. Että muutettiin joskus Oulusta 88 Tampereelle ja sitten vaan se oli siinä kodin lähellä se kenttä ja koulun vieressä ja sinne sitten aina se tie vei sinne ja kesällä sitten jalkapallokentälle, mutta ei ole suoranaista syytä, minkä takia se jääkiekko tuli, mutta sitten se vaan niin kuin vuosien varrella siinä sitten kehittyi ja sitten varmaan huomasi, että sitä osaa pelata ja sillä tavalla, että ei jää jalkoihin, niin se kipinä sillä tavalla pysyy siinä elossa ja hyvä, että kiinnosti. Mihin te tulitte muuten Oulusta silloin ekana? Härmälä. Härmälä. Joo, Härmälä muutettiin. Siitä sun seinänaapuriksi Janka. Joo, kyllä. Hipeä. Siitä hyvä tarina, kun silloin kuitenkin köyhästä perheestä oli ja äiti kasvatti mut ja mun veljen siinä sen lapsuuden. Ei ollut kauheasti rahaa noihin kaikkiin varusteisiin ja mailoihin sun muuta, niin keräsin Ilveksen liigapeleissä kiekkoja alkulämpön jälkeen. Ja sitten JP antoi palkinnoksi aina sitten puumailla, tai sanoi, että kun tarvit mailla, niin tuu kysyä vaan. Mä siellä nyt tietysti vähän väliä kävin, että tuolla on parempi käydessä, se tehtäisi toikin vielä ja keräili niitä siinä. Mutta siitä iso kiitos JP:lle, että oli tämmöinen mahdollisuus ja pyöriä siellä hallilla ja sitten saa niitä mailoja siihen käyttöön, minkä ne tietysti niitä tarvikin silloin, kun ei ollut varaa niitä ostella, niin tämmöinen tarina tuli mieleen. Joo, mäkin muistan, Koippa lähetti joskus, mä olitte nuoremman C:n kanssa Kanadassa. Mulla vieläkin se postikortin lähetti silloin, kun ei ollut
ei ollut kännyköitä, että lähetettiin WhatsApp-viestiä ja sieltä tuli postikortti sieltä Koipalta kiitokseksi. Mä muistan, missä päin Kanadaa te olitte, jossain Montrealissa tai jossain. Joo, Montreal ja Toronto. Joo, joo, sä taisit lähettääkin sen kuvan mulle tuossa vuosi kaksi sitten. Joo, joo, se löytyi laatikosta. Joo, kyllä. Eli teidän niin kuin ensikohtaamiset menee niin kuin ihan sinne sitten niin kuin... Joo, Ville, joo, minkä paljon sulla olisi ollut sitten niitä ikää 12? 12. No joo, kyllä se varmaan sitä luokkaa on, niin, kyllä. Joo. Muutama vuosi asuttiin Härmälässä ja sieltä sitten muutettiin sen Jankaan. Oliko sinne Oulusta muutitte Tampereelle? Joo, joo. Isä tuli palo-opistoon ja äiti tuli terveydenhuolto-oppilaitokseen silloin. Sen takia tultiin sieltä tänne. Mutta en pitänyt kyllä hereillä tätä, ei ollut bileitä eikä mitään, mä olin rauhallinen nuori mies. No joo, ei ollut kyllä sillä lailla, en muista, mutta muistan kyllä, kun sieltä haettiin jotain aina välillä, että onko suolaa tai jotain, en tiedä mitä tekilaa olit tekemässä, mutta muistan, kun avasit ovea ja kurkkasin sen, niin alan mesössä pelasi jotain CK tai mitä Nintendo siinä sohvalla. Jotain tämmöistä muistikuvaa, tai voi olla, että muistikuva väärä, mutta ne, muistan, että hän istui siellä asunnossa. Mutta... Joo, no hyvin mahdollista. Mutta tota, joo, ei siellä, ei siellä lampaada, se on aika hirveän kovalla. No niin, kyllä. Joo. Pidikö sä ikinä kotipileitä nuorena? Aika harvoin itse asiassa, että kyllä mä sitten olin jossain muualla. en mä kauheasti pitänyt kyllä kotipileitä. No. Etkä juhlinut muuten. Ei, ei. Sama. Mites Koippa, ketkä oli sun esikuvia? Jyrki Lumme on ainoa ehkä semmoinen, mikä sieltä muistuu. Että Tampereella NHL-puolustaja, niin sitten pääsin loppujen pelaankin hänen kanssaan ja tutustui ihan hyvin. Se oli ihan hieno juttu sillä tavalla, mutta että ei oikeastaan muita ollut semmoista, että ketä olisin seurannut. Ja no, siihen aikaan myöskin se seuraaminen ei ollut ihan mitä tänä päivänä, että sä otat aamulla puhelimeen ja katselet jotain somea, kun joku kikkailee siellä, että silloin täytyy niin kuin yöllä herätä kattoen tämä ääripelejä ja lukee sitten seuraavan päivän lehdestä, että paljon se peli on päättynyt tai jotain tekstit, no, kun tekstitv on ollut varmaan tai onkin, joo, mutta... Joo, 2-3-5. Niin, ei highlightteja katteltu. Ei, joo, että sillä tavalla niin kuin ei ollut semmoista intensiivistä seuraamista, se, niin kun, se oli ehkä enemmänkin sillä tavalla idoli, kun se oli Tampereen ja NHL puolustaja. Niin. Miten Ilves, miten se valikoitu, miten se ei mennyt Tapparaan? Oliko JPL jotain tekemistä esimerkiksi siinä, että se oli naapurissa, tai oliko logo hieno vai onko tähän ei joku? En osaa sanoa, miten se. Mä menin Peltolammin Ilvekseen siellä Härmälässä, että se oli niin kun lähin joukkue, se kaupungin osa joukkue siinä. Ja tota, varmaan sen takia, että se on ollut lähin siitä kotoa. No. Mutta... Pelasko muuten veli? Joo, pelas. Just. Se pelasi B-junnuin asti. Ja Ilveksessä kanssa? Joo. Joo. Nouseeko sieltä junnuvuosilta jotain valmentajaa tai sellaista henkilöä, jota sä muistelet tällä hetkellä hyvin lämmöllä, että on ollut... isosti edesauttamassa sitä, että susta tuli NHL-puolusta loppujen lopuksi? No ei ehkä yksittäistä ole semmoista, niin kuin, mikä olisi vaikuttanut siihen eniten tai mitään. Että tietysti pääsääntöisesti kaikki hyviä ihmisiä. Mitä siellä oli muuten? Mulla on mitään hajoa. Kohon Tapsa oli ja joo. Järvisen Kilu ja tota... Sen miettisin, Harri oli silloin niin kuin nuoremmissa vuosissa ja Vesala Heikki, se oli tietysti semmoinen oma persoonansa, kun se örähteli siellä jäällä ja oli semmoinen muutenkin omalaatuinen tapaus, mutta että se oli ihan hauska veikko. Kohon Tapsa oli muuten valmisin muakin, että kyllä se pitkä ura. Niin, kyllä. Mä muistan aina, se vaan huusi, että kun oli tiukka peli, niin sitten se huusi, että ykkönen jäälle ja sitten mentiin ja ratkaistiin. oli. Ketä siinä ykkössä pelassa? Mä ja lentäjä ja mä muistan aina siinä varmaan sitten se kolmas vaihteli vaan, että niin, joka vähän halusi välillä pisteitäkin. Niin kuin.
Niin, että sä pääsit. Sä et vaihtunut koskaan. Se mua harmitti kerran. Silloin sai, niin mun mielestä sai sen, kun palattiin kaupungissa, sen ikäluokan paras sai semmoisen Detroitin, oliko se koodihaunpaita, niin kuin kiertopalkinnoksi. Ja se lentäjä sai sen tutkapari, vaikka mä olin sentteri, mä kumminkin heittelin sille koko ajan lättyä sinne laittaa, ja se pääsi sieltä, tiedäksä, niin kuin livautteleen, tiedäksä, maaleen. Arvaa harvittiin, kun sillä oli koodihaunpaita ja mulla ei. Joo, kyllä ne aika kultaa näköjään aika voimakkaasti. Mutta JPL:hän, onko sulla vieläkin joukkojen kovin ranne? Täällä? Ei ole enää, mä en ole käynyt jäällä 5 vuoteen varmaan. Se on ruostunut. Ihan armoton raaseri kyllä kävi. Sen hakametta se aina välillä. Joo, mutta se on ruostunut. Se on ruostunut, kun ei sieltä kaivettaisi pelille, jos tarvitsisi. Sä oot paljon siitä puhunut, mutta nyt aika moni on nostanut tämmöis ite-esilmat. Niin, niin ilman mua, niin juuri niin. Näin, ettei se niin ole. Kyllä siinä taitaa perää olla. Kyllä. Joo, muistatko liigadebyytin? Muistan. Olisiko ollut maaliskuuta Jokerit Ilves Helsingissä. Selini Natu ja Mälkiä valmentajana ja Natu taisi sanoa, että lähet mukaan, että tulet vähän haistelemaan tunnelmaa siihen, että et niinkään välttämättä pelaa. No ensimmäisessä edessä Tuomo Ruutuna olas tuon Niko Janin sillain, että se oli yksi ensiaskeleita varmaan siihen Janin uran lopetukseenkin, että sai pahan aivotärähdyksen ja siitä sitten pelasin sen pelin loppuun ja muistan, kun oli joku 11 500 katsojia ja kyllä jännitti, mutta joo, ihan mukava sillä tavalla muisto siitä, että suhteellisen uudessa hallissa ja paljon yleisöä ja sillä tavalla niin sai ihan hyvän semmoisen ensikosketuksen siihen ammattilaistouhuun niin kuin sillä tavalla. Että. Muistaakseni vielä, miten se niin kuin peli meni sitten, että pystyykö niin kuin ihan lähteä rintarottingilla pois? En muista kyllä paljon se päättyi. Voitettiin luultavasti. Voi olla. Mutta en osaa sanoa, mikä oli pelin lopputulos kyllä, että sen verran en kyllä muista, 90% varmaan muistakaan peleistä paljon ne on päättynyt. Muistatko semmoisia omia tehoja tai maaleja, onko se ollut semmoinen, mitä sä muistat, vai mitkä asiat on semmoisia, mitä peliuralta muistaa? Eikö tehnyt bronssi? Joo, en tehnyt, kun syötin. Raipel. Joo, sen voittomaalin niin. Kyllä. Sen muistan kyllä. Ja se oli tietysti sillain kova juttu. Se oli mun ensimmäinen tehopiste niin kuin ammattilaisena. Mutta vähän semmoinen erikoinen juttu, että mä ihan tosissaan olen unohtanut tai muistissa on jotain häikkää, niin tosi paljon pyyhkiytynyt urasta sillä, että jonkun täytyy muistuttaa, että esimerkiksi joku kävi Jenkeissä mun tykönä kylässä, niin selitti joskus jotain, niin, että siis onko sä käynyt mun tykönä vai? Etteikö sä nyt muista, että mä otin sun tykönä, että en kyllä itse muista. Siis oliko tämä ennen tätä vai tämän? On se ollut aikaisemminkin ollut sillain, että varsinkin Amerikan vuodet on aika sillain, että totta kai sieltä muistaa jotain, mutta ei ole semmoista niin kuin ihan, kun joku muistaa ihan selkeästi, että maaleja ja sun muita, niin en tiedä mistä johtuu, mutta varmaan niitä samalla kuin se 5.6, ettei vaan tartu. Se voi olla sitä, mutta itse asiassa mä sen olen peilannut siihen se Amerikan vuoden, että kun mulla ei ollut semmoinen stabiili paikka siinä kokoonpanossa, sillä että mä olin koko ajan vähän semmoisessa stressaantuisessa tilassa, että onko mä katsomassa vai pelaamassa. Ja kaupataanko mut, heitäänkö mut farmiin, niin se saattaa olla yksi tekijä siihen, että ne varsinkin ne Amerikan vuodet on semmoisia, että sieltä on vähän semmoinen uusvainen muistikuva. Hmm. Eikä sen takia, että olisi mitään huikkaa ottanut sieltä, että olisi niin kuin se uusvainen sen takia, mutta että ne. Mutta joo. Joku stressi voi tehdä. Niin. Hmm. Otetaan kohta vähän tarkemmin kiinnoista jenkkiä joista, mutta tuosta liigataipaleesta, mikä alkoi silloin 2001 ja jatkui sinne 2006 ja siitä eteenpäin. Tietysti maajoukkueet ja muut. Siinä tuli pakkien pistepörssin voitto ja muutenkin semmoista hyvää peliä. Niin millaisena, koitko sä niin kuin aina sen, että
tai kun sun vahvuudet oli tietysti, puhuit siitä luistelusta ja pisteiden tekemisestä ja semmoisesta niin kuin hyökkäyspelistä, niin koitko sä niin kuin missä kohtaa sen, että niitä omia vahvuuksia hyödyntää paremmin? Kuinka nopeasti se tuli siitä, kun sait sen liigapaikan? Se oli varmaan 2003, ei se ihan ensimmäiset vuodet, se oli kuitenkin vielä semmoista, niin kuin, että koittaisi vakiinnuttaa sitä paikkaansa ja eikä se ollut silloinkaan vakaa, että kyllä mä välillä katsomussakin kävin sitten. Mutta sitten se varmaan siinä 24-vuotiaana lähdin sinne Amerikkaan ja siinä se nyt tuli yhtäkkiä muutenkin se, että hetkinen, että mitäs mä niin lähden Amerikkaan, että mä oon koskaan pelannut mitään nuorten kisoja, enkä ollut mikään junioritähti tai mitään semmoista, että se tuli vähän niin kuin yllättäen se koko juttu. Mutta että mä nyt tietysti, että sen pakkien pistepörssin voitin silloin, niin sen täytyy tietysti homman toimiakin jollakin tavalla. Ja scoutti näki sitten, että tässä voi olla mahdollisuus ja kiva juttu, että pääsin käymään. Niin kuin ei ollut koskaan unelmissakaan oikeastaan, että mä, jos mä pääsin niin kuin liigajoukkueessa pelaamaan, niin se oli jo semmoinen, että niin kuin vau, saatika sitten, että pääsis NHL-paidan vetään päälle taikka maajoukkueeseen asti, niin nostan itselleni hattua kyllä siitä, että näin on käynyt. Mites piti tuosta kysyä vielä siitä, kun sä liigajoukkueen mukaan pääsit, niin tuliko sulle mitään, mitä sulle tehtiin tai mitä sun piti tehdä tai muuta, jos ennen aikaa lähti nyyteistä karvat tai jotain muuta, niin oliko sulla mitään semmoista testiä tai muuta siinä alkuun? Ei ollut kyllä mitään ruukien hommaa. Tai en aika muista, että olisi ollut. Se oli ei ollut enää 2000-luvun, se oli aika loppu, että nyt sitä on vähän yritelty virittää, mutta se on niin löysää, että ei siinä ei. Mulla ei vitsi. Älä edes kerro. En kerrokaan. Alko kiinnostaa. No ei Jukola, tuli vaan. En kerro. Okei, tämä on varmaan joku hyvä. Mites sit kun sä menit NRiin, niin oliko siinä sitten jotain sellaista? Oliko sä ollut rukidinnerillä? Tai? Joo, oli. Siellä oli me oltiin Anaheimissa rukidinneri, meitä oli 3 ruukieta ja muistan, että oli lasku 18 000. Se oli semmoisia $800 pulloja auki valmiina, kun mentiin sen ravintolaan. Ja sitten siinä sovittiin, että jokainen maksaa 5 000 ja sakkokassa maksaa 3 000 ja sitten niin kuin se ylijäämä. Ne oli 3 siinä. Joo. Niin. No mulla oli pankkikortti, niin ensin 2 000 oli maksiminen. Mä olin siellä David Lakelandille, että pystykö heittämään vähän. Eritä potku tässä kortilla. Että. Sitten se kirjoitti mulle 5 000 sekin siinä. Tai maksoiko kortilla ja mä vein sitten sekin sillä takaisin. Joo. Aamulla sitten herättiin, siinä vedettiin semmoiset ihan kevyet jurrit. Radulovi oli mun kämpissä ja mä sitten erään sinne ja lähdetään lentokentälle, missä että mitä tuossa on pihalla, että meillä on reenit nyt. Ja mä olin tietysti, että se oli kentälle pakkaan sitä tavaroita. Sitten reeneihin siinä vähän. No joo, kyllähän valmentajat tiesi, että siinä on ruukidinneri ollut ja mitä sitä seuraa, että koitettiin nyt lähinnä pysyä pystyssä. Saada syöttö kiinni, jos semmoinen tuli. Joo. Radulovi, siinäkin taisi olla aika värikäs kaveri. Joo, kyllä se oli. Kyllä se oli se oli siellä tosiaan mun kämpiksenä. Se oli sun kanssa muuten, eikö ollut tuolla alhaallakin sunkaan? Oli joo. Mä en muista. Se on kyllä ihan viidakossa. Niin kuin, ihan semmoinen tekemitelystä ja semmoinen niin kuin, menevä persoona. Sitten se oli UFAssa mun kanssa se vähän niin kuin hommaskin mut sinne, että siinä oli mä olin Sibirin tehnyt diilin ja sitten mä lensin sinne ja sanoin vielä agentille, että tässä ei ole niin kuin Sibirin allekirjoitusta tässä sopimuksessa. Ei, kyllä mä käytän tunnen näin, että mene sinne vaan. Että kyllä ne kirjoittaa paikan päälle, että näen sen joukkueen siellä UFAssa. Menin sinne ja sitten sanoin, että ei tarvitse pelata tässä ekassa pelissä, että katselet täällä vielä katsomusta. Sitten olin siellä Plexin takana alkuverettelyssä ja heilotan siellä Radulaville, että ei, niin kuin moro, ja sitten se katsoo mua sillä tavalla, että se on niin ylimielinen, että se vittäisi morjesta aina.
Sitten pelin jälkeen tuli, että siis niin täytyy, mitä sä nyt täällä teet? Mä että no mun piti tähän joukkueeseen mennä, mutta ilmoitti mulle kesken pelin, että lennä itse asiassa kotiot takaisin, että ei me tarvitakaan sua, kun me vähän niin kuin tivailettiin näin tappioon meidän tuosta playoff-junasta. Mm-hmm. Mä ajattelin, että tämähän meni oikein viimeisen päälle. Sitten se Ralluvi sanoi, että itse asiassa meidän GM on kysellytkin susta vähän. Mä ajattelin, että no sano sille, että tässä on mä olisin nyt tässä vapaana. Sitten lensin siitä takaisin Suomeen ja meni kuin vajaa viikko, niin sitten se oli Suvan diilit pöydällä. Se oli siinä nyt taustalla hämmentämässä. Ja mutta ei sekään nyt sitten mennyt. Ja käsikirjoituksen mukaan, että kolmannessa pelissä meni polvi sivusille siitä ja kuntouttelin sitä 6 viikkoa. Ekaan playoff-peliin ja pelasin ihan mallikkaan pelin kyllä. Ja toinen peli sitten oli Kasanissa 2 peliä peräkkäin. Ja ensimmäinen vaihto ja kiekko päätyi sitä aloituksesta. Meni hakeen se ja siinä on kaveri ihan perässä ja painan sen ränniin luonnollisesti ja sitten taklaan mua ja meni toi olkapäärikki siinä. Se oli niitä aikoja, kun oli semmoinen loukkaantumiskierre, monta koko ajan tuli niin kuin uusia ja vähän raskasta, että siinä oli jo yhdessä vaiheessa lopettamisajatuksetkin mielessä, mutta onneksi vielä sitten melkein 10 vuotta sain väännettyä siinä, että joka paikat on leikattu ja olvet ja lonkat ja olkapäät. Aivot ja räjäykset. Sun muuta, niin semmoista se on. Mm. Nyt meillä on niin kuin oikeastaan tässä kohtaa niin kuin ensimmäinen vieras, muistaakseni, joka on nimenomaan pelannut tuon 2000-luvun alkupuolen Ilveksessä. Jos otetaan siitä vielä nopeasti kiinni, niin minkälaista aikaa se oli Ilveksessä toi 2000-luvun alku? Se tietysti alkoi ihan hyvin, siinä tuli se siinä mitalli, mutta sitten sen jälkeen sitten vähän vaihteleviakin vuosia, niin minkälaista aikaa toi oli? No, oli se alku, oli ihan hyvä, ei siinä mitään. Ja, oli hyvä ryhmä ja sielläkin oli samanikäistä porukkaa, että oli mun mielestä ihan hyvä henkilöryhmä, mutta sitten se pikkuhiljaa siitä vähän ehkä sitten alkoi hiipua, mutta miten sä näit, että kyllä varmaan oli ihan helppo tulla silloin siihen ryhmään mukaan. Joo, oli ihan, ei ole kyllä mitään muistikuvaa, että olisi ollut ongelmia tai vaikeuksia, että ihan huumoripitoista porukkaa ja semmoista, että niin kuin hyvin otti vastaan sinne ja sillä tavalla ei ollut mitään ongelmaa kyllä. Että en tiedä, miten se sitten lähti vähän, tai itse sukelsi aika pidemmänkin aikaa. Niin, 2001. Mm. Ekalla kaudella, mun eka kausi, niin, se oli bronssi ja nyt viime keväänä tuli sen jälkeen ensimmäinen mitalli. Niin, kyllä. Että siinä on niin kuin aika pitkä siivu välissä. Oh. Siinä on monta monessa tietysti, no joo, että miten on, se on lähtenyt niin, sinne. Ja kyllä tietysti niitä enää jaksan alkaa no vaivaa joo, ja veivaa. No joo, eipä tietysti mutta niin, ei sitä nyt voi nyt ketään ruveta niin syyttää mitään yhtään. Että niin. Siinä on monta monessa ja kyllä. Moni asia mennyt väärille raiteille. Ja kyllä. Niin, mutta IP nyt tietysti on elänyt sen koko ajan tässä, että osaan nyt paremmin sanoa siihen. Mä olin siinä 13 vuotta tuossa maailmallakin, että en ollut. Mutta aina siellä on, niin kuin, ei siinä niin kuin hengessä sillä lailla ole ollut. Tai sekin on aina, että mitä se henki on. Kun joku on sanonut, että on hyvä henki, kun nauretaan ja hauskaa. Mutta välillähän se hyvä henki tarkoittaa sitä, että laitetaan kroppaa likoon jäällä. Niin. Että kyllähän välillä ehkä semmoista puuttuu sieltä. Mutta, mutta ihan ok meininki. Ja se niin kuin varmaan pelaajana on ollut siellä olla. Että ei se nyt varmaan niin synkkää, vaikka sitten ne jotkut loppukaudet on ollut synkkiä. Sitten tietysti, kun säkin muistat, kun lensit pihalle siitä yhdestä pelistä ja siitä, ketä vastaan me, oliko se Jukureita vastaan? Jukureita vastaan karsintapeli. Niin, siinä lopussa, joo. Vaikka se oli aika hanskassa se peli, mutta kyllä siinä sitten tepattiin molemmat silloin muistakaa. Joo, kyllä mä jännitin niin siellä kopissa ja niin kuin tyhmä jäähy tai semmoinen tarpeeton taklaus, mistä niin tuli vielä 6 000 euron saakkokin tulpaksi. Sitten mä lähdin siitä maailmalle ja 7 vuoden päästä oli edelleen se pelikielto siellä olemassa. Niin se oli se 2013 kausi, kun sä kävit Ilveksessä. Se, niin silloin niin se, joo, se oli se, joo kyllä. Ja joo. Sitten kun tulin sitten 2 vuotta sitten takaisin, niin se oli vielä voimassa se pelikielto. Joo, kyllä. Mites toi 2000-luvun alku, ketä sieltä oli semmoisia Ilves-pelaajia, joita voi puhua niin kuin jollain tavalla väriläiskinä tai jollekka sattuja tapahtua aina? Oliko siinä jotain semmoista, kun oli aikaisemmin? Viime jaksossa, kun oli Järventien Mara, niin käytiin vähän sitä 99 loppua siinä ainakin tapahtui, mutta ketäs siellä nyt sitten oli?
Jäminkin Tommi oli ainakin semmoinen. Joo, niin oli. Muistatko sä sen, kun tota, se banaani on? Mutta ei siitä sen. Ei, joo, sitä ei voi kyllä niin kuin, ei voi mainita, mutta siis no esimerkiksi sehän tuli kerran hallille sillä, että oli ollut aamureenit ja meni kotiin ja tuli sitten päiväunien jälkeen takaisin ja vaihtoi alusasua, niin otti housut pois, niin siellä roikkui tota, niin paperit tuolta. Sanoin, että hetkinen, että onko sä käynyt vessassa, niin että ei, kun mä kävin ennen päikkäreitä, kun mä menin kotiin. Että no niin, että sulla... Hanurista roikkui. Niin. Joo, se oli kyllä sille tapahtu, joo. Pitäisi katsoa nykyään siellä, ja tietysti oli varmaan niitä. Ei nyt kans muista, ketä kaikkea siellä oli silloin, mutta... Joo. Hildeen Antti oli niin, semmoinen... Niin se oli. Tai no ei, en tiedä sattuiko ja tapahtuiko, mutta semmoinen... Luonnonlapsi. Niin, niin. Sai nauraa kyllä. No joo. Kyllä. Ei sen mitään. Oliko teillä mitään reissuja tuohon aikaan? Ysärillä alussa ainakin kävitte paljon Ilveksen kanssa reissussa, mutta oliko tässä 2000-luvulla? Oli alussa. Itse asiassa mulla on tarina sitä, kun mikä se? Lontoossa oltiin sen. Aa, niin kun saatiin joku palkinto. Sitten pronssista. Niin ei, kun se oli mun, ennen kuin mä lähdin sitten tuonne Amerikkaan siitä ei, 2006 niin. Keväällä. Aa, miksi me muuten se saatiin se Lontoon? En tiedä, mikä se oli, mutta muistan, kun oltiin lentokentällä ja en ollut koskaan maistanut konjakkia ja sitten sä kävelit siitä, oliko sä ja Lassi ja Raipe siinä, että Remy Martinin XO on 45 puntaa, että on tosi hyvä hintalaatuisuuden, että kannattaa ostaa, että nyt on hyvä hinta. En ole koskaan maistanut, mutta ostetaan nyt sitten, kun sanotte. Sitten kun sain sen sopimuksen tehtyä ja allekirjoitin sen ja silloin korkkasin sitten sen ensimmäisen kerran, muistan, kun menin kotona parvekkeelle. Otin sitten ja ajattelin, että se konjakki on kuitenkin semmoinen vähän hienompi juoma, niin silloin muistoin sitten ensimmäisen kerran. Hyvä oli. Aa. Sillä tiellä ollaan edelleenkin. Sitä kautta löytynyt. No. No. Mutta me oltiin muuten Tallinnassa silloin pronssipeli. Silloin mentiin niin siihen. Oltiin, joo, kyllä. Tuli mieleen. Joo. Kyllä. Oliko hienoja reissuja? No mä muistan siihen vaikka, no joo. Mä innostuin, tota, no, niin kun mä aina alan värittelemään joskus sitä, kun Litmasen Jari loukkaantumiskierre on lähtenyt mun jaloista. Ja tätä, niin. Mä aloin sitten yökerhossa näyttää, kun siellä oli sellaisia korkeita paariakkaroita, liukkaroita ja muutaman ehdin tota, no, niin vetää. Taisi mennä jalat poikki, niin sitä paariakkaroista, niin hotellinomistaja tuli. Niin. Mutta se oli onneksi Raipen, ei, se oli tämän Selinen Atun kaverin, me ei siinä mitään sitten tullut, mutta. Mä vähän innostuin siinä vähän näyttää, kun on liukkaret. Joo, semmoista se on. Hyvä kerhoissa välillä. Niin. Mutta hyviä reissuja, ne on aina kyllä se mukavia ne, kun porukalla ollaan. Niin, pääsee vähän rentoutumaan pois sitä normaalista arjesta. Miesten tietysti, kun siinä vähän sitä tärpättiä on, niin aina se tunnelma on vähän rennompi. Niin, kyllä. Eikö sinä vaihtunut valmentajakin? Ketäs kaikkia tuossa oli Ilveksessä sulla? Siinä oli tietysti Selini ja toi Pietilä ja Kurre Lindström ja juu. Teisa Räsänen. Ja... Muistatko Teisasta yhden jutun? Kun se oli itse pelaaja. Siellä oli 70-luvulla ihan hemmetin pitkä tukka tuonne taakse. Silloin oli niin kuin hippiaikaa. Se oli mennyt, totana, niin se pelasi silloin HPK:ssa. Se oli ollut Saipaa vastaan peli. Se oli lähtenyt juokseen sitten. Tai jotain vähän tekee... alkulämpöä ulos ja se oli tullut sitten takaisin halliin ja sitten siinä oli ollut järkkäri, että pelaajat tulee tästä ovesta vaan. Miten sä, että mä pelaan tuossa HPK:ssa ja se järkkäri silleen, että paju sää hippi vittuun. Ei se ollut päästänyt sitä. Joo, niin sun muistaa, kun kerroit tämän joskus aikaisemmin. Tein sä ei päässyt halliin. Joo. Mikä sellainen oli Kurre? Kurresta ainakin joskus puhuttiin, että oli niin kuin silloin. Se oli hyvä äijä, siis sillä niin kuin en mä tiedä, miten pelaajat näki sen, mutta siis se oli meille tosi mukava. Ja aina piti olla pelin jälkeen 3 pulloa olutta ja se piti olla aina olutta, ei keskiolut ei kelvannut sitten. Aina vähän siinä sitten peli käytiin Kurrenkaan läpi, sitten mä Lasse ja Vini tuli siihen sitten kanssa aina silloin aikuina. Se oli hyvä ja mä en tiedä tosiaan, miten pelaajat näki sen, että olihan se semmoinen liitte Petre, että... Niin no kuin... joo, mullakin jäi semmoinen hyvän ajan kuva sitä vaan, että se nyt mun mielestä kyllä mikään kauhea taktikko ollut, että
Niin kuin sillä piti tavalla pilkkoa appelsiinit pelaajille ja laittaa vähän noin hedelmät kaikki niin kuin palotella valmiiksi. Ja kaikki piti olla vähän paremmin ja että pelaajilla mukavaa ja hyvä olla. Ja, että tota niin kuin, että mukava. Ei se hirveän, onko se joku vajaa puoli kautta? Niin, se oli se, niin vajaan kauden se oli, mutta niin kuin sanoin, mukava mies se oli. Niin. No sitten siinä oli varmaan Selinina tuon Mälkiä, oliko Pajuoja sulla? Joo. No sitten justiin Teisa. Teisa sitten oli joo ja Kurre, Sakke. Mm. Kyllä sä monta coachia säkin ehdit näkemään siinä. Mm. Joo, on siinä kaiken näköisiä. Otetaan kiinni tuohon nyt tuohon Pohjois-Amerikkaan. Sitten vähän jo tuosta sivuttiin, mutta Nashville Predators ja Milwaukee Admirals, kun oli joku kyllä varmaan. Niin, minkälainen oli ensimmäinen NHL-peli, muistatko hyvin? En muista. Kyllä muistan, että Dallasia vastaan on mulla se pöytäkirjakin tuo mökin seinällä. Mutta en muista kyllä mitään sitä ottelusta, mutta kun jännittiin niin saakelisesti. Pistettiinkö silloin alkuverryttelyssä luisteleen yksi? No kyllä niitä silloin on varmaan, mutta mä en muista, että niin, onko näin ollut. Joo. Silloin voi olla, että olikin, mutta tässä niin, tulee, että ei. Niin just ei muista. Mutta oli kuitenkin iso unelman täyttymys päästä. No sinne. Olihan se nyt, kun sinne Tarun hohtoseen, mitä ne nyt sanoo sitä, niin kuin kaikki se, miten ne asiat siellä hoituu. Ja ei siinä niin kuin tarvitse keskittyä muuhun siihen, että luistimet on kirjalle ja homma toimii, että huoltajat hoitaa kaiken. Ehkä kuivuja vie pelireissuilla kaikki nämä viiden tähden hotellit ja siis Amerikkaa. Että kyllähän täälläkin on. IP on NHL-tason huoltaja kyllä, että ei siitä, niin kuin, siitä mitään, mutta että kyllä siellä hienosti homma toimii ja kokonaisuudessaan minkälainen show se niin kuin on, niin kyllä siinä haaviaukista katteltiin ja on jo muistoja sillä tavalla. Varmaan se, mitä sieltä tietysti jää ainakin mieleen, niin on tietysti ihmiset ja pelikaverit ja tällaista. Löytyykö sieltä jotain semmoisia värikkäitä muita kuin Radulovi, jotka jäänyt jotenkin jollain erikoisilla tavoilla, esimerkiksi ollut jotain erikoisia rutiineja tai tapoja sieltä? No olihan siinä niitä, muun muassa Wade Pelakki istui mun vieressä kopissa, kun sitten päätti päivänsäkin siinä. Itse asiassa oltiin tuolla leirillä kesällä Ilveksen kanssa tuolla. Pajulahti vai? Niin, joskus ollut siellä joku tämmöinen, niin oltiin siellä, kun siellä oli uutisissa, että se oli mukava ja humoristinen kaveri kyllä, ja se jäi mieleen. Ja Jordan Tutu Eskimo oli oma persoonansa, ja tosin oli silloin alkoholin kanssa aika voimakkaasti tekemisissä, ja ollut jo vissiin, olisiko 9 vuotta kuivillakin, että tuli välillä vähän tanssimusiikin tuoksuisen aamureeneihin, ja joo, semmoista omalaatuista menoa, niin kuin, että. Mutta no joo, siinä olihan siinä nyt 3 vuotta, niin kuin olin se NHL-joukkueiden mukana, tai 2 vuotta Nashvillessä ja sitten Floridassa lyhyemmän pätkän, kun sitten lähettivät farmia, tai olisi vähän niin kuin sitä kaupan tynkää siinä, että waiveri listalle, ja sitten mulla meni polvi aika huonosti rikki. Se päättyi sitten siihen, ja tulin sitten Eurooppaan. Mutta on siinä niitä hyviä persoonia ollut kyllä, että mitä nyt muistelee, mutta ei nyt ole semmoista yksittäistä mitään. Tappelijat nyt jäi silloin, kun niitä oli vielä semmoisia, just se Pelakki ja Darcy Horditsakki, että ne oli niinku pelkästään vasarapuolen äijiä, että niitä rupeaa, tai ei taida monta enää ollakaan NHL:ssä, että ei, pelkästään varmaan, sitä tekee. Ei, varmaan. Ja Farmissa oli silloin kanssa, niin kuin, että pelitaidot ei ollut häppöiset, mutta että sitten ne oli vaan sen pelassa 5 minuuttia ja kävi pieksemässä jonkun kanssa toisiansa. Se oli se päivätyö sitten siinä, että en yhtään ihmettele, että siellä on ongelmia niiden mentaalipuolen kanssa luuran jälkeen. Mm. Ja suurin osa on just näitä. Joo, aika kovia niin kuin sillä tavalla, että sä tiedät, että siellä
sä hyppäät niin kehään tuossa, että rupeaa, tulee tauluun tai annat tauluun. Että kyllä. Sitten puudutetaan itseänsä toisilla jutuilla sitten sen ulkopuolella, että lääkkeet ja alkoholi on aika monella vissiin. No joo. Kyllä. Miten, mä muistelin, että se eka Nashville vuosi, niin mä muistelin, että plus-miinuksessa olit ihan hemmetin korkealla siellä niin kuin sisäisessä pörssissä. Että se varmaan meni siis sellainen ihan se hyvin. Joo, se meni ihan hyvin se ensimmäinen kausi. Että... Oliko siellä sillä tavalla, niin on, että kun tulee Euroopasta, ja mä en tiedä, oliko se millainen palkka ja nää, kun tiedätkö sä puhutaan, niin joudutko sä oikeasti ottaa... Niin kuin, tunsitko sä sen, että sun pitää pelata paremmin kuin jotkut muut, että sä saat peliaikaa? No en sinänsä, että siinä oli aika kova se puolustus. Oli Ryan Suter ja Jay Weberin, mikä teki molemmat sitten muutama vuosi sitten sen jälkeen 100 miljoonan sopimukset. Ja Dan Hamhuis, mikä monikainen jätkä lopettiko se viime vai toisessa kaudella. Greg DeVries voitti Stanley Cupin Niemisen kanssa Coloradossa ja Marek Zidliski, joka oli itse asiassa mun pakkiparikin suurimman osan siinä. Ja sitten Greg Sanonen, mikä oli liigan top 3 blokatuissa laukauksissa, mikä on tärkeä juttu siellä. Mm. Sitten minä ja Kevin Kleini taisteltiin sitä, että kumpi, niin kuin, oltiin tyylin puolet ja puolet katsomassa ja kentältä ja kokoonpanossa. Mutta se oli aika vaikea paikka murtautua siihen, niin kun se oli aika kova puolustus. Että... Mutta ensimmäinen kausi tosiaan siinä, taisi olla toi Weberi taisi olla loukkaantuneena ja siinä tuli sitä peliaikaa sitten, niin kun sain, pääsin niin kun ylivoimallekin siinä heti. Ja 48 peliä ja olisiko 17 tehopistettä ja olisiko plus 12-13, jos siinä siellä, että ihan, se meni ihan... Kyllä. Asiallisesti. Millaisen diilin sä muuten teit, kun sä menit sinne? Miten se meni sitten? Että oliko se, kun sä olit sen 2 vuotta Nashvillessä, niin... Mä tein ensin 2-suuntaisen ja pelasin koko kauden Milwaukeessa. Pelasin hyvän kauden, pääsin Ahlan All-Stars-otteluun. Olin aivotarjouksen takia loukkaantunut, tai sivussakin. Siinäkin kävi sellainen hama, että englanninkielen taito oli vähän ruosteessa, niin tein sitä testiä sillä tietokoneella. En niin kuin lukenut oikein, tai luin, en ymmärtänyt sitä. Niin jonkun palikkatestin pyörittelin väärinpäin siinä niin kuin monta viikkoa, ja sitten ne sanoi, että sulla on visuaalinen muistia nollissa. Mä että no ei voi olla, että on ihan hyvä olo. Että... Mä ajattelin, että lukaa sinun joku kattoa, niin että ei saakeli, sä teet väärin tämän yhden kohdan tuossa, niin kuin tuossa testissä. Niin. No, joka tapauksessa, oliko siinä 59 peliä ja päälle 40 pistettä kuitenkin. Että ihan mallikas kausi niin puolustajan tontilta ja sitten sanoin, että en farmia halua pelata, että se kuitenkin aika raastava semmoinen, se pussilla reissataan paljon ja sieltä ei oikein niin kuin jäänyt tuomisiakaan niin kuin rahallisesti, että kun siellä kämpät maksetaan ja autot ja perhettä oli mukana ja Suomessa asuntolainaa ja sillain, niin olin lähdössä sieltä Sveitsiin sitten sen kauden jälkeen. Oli lukannut sitä ja Davosista tarjous ja olin Davosin kanssa sopinutkin jo kaiken sitten, että tuun sinne. Ja Bill Sito, nykyinen Floridan GM, oli mun agenttina silloin ja se raivostui mulle, että jumalauta, ette yhtään mitään, että niin kuin aina 2 päivää hänelle aikaa. Ja sitten se soitti parin päivän jälkeen, että hän saisi olla 1-suuntaisen sopimuksen. Ja silloin aukesi, itse asiassa silloin aukesi muuten se, vasta muistaakseni se konjakki. Tai no, ihan sama. Oli niin. Silloin vai edes se, mutta niin kuin, joo. Mutta siis... Mutta oliko se 2 vuoden diili vai? Se oli vuosi. Vuosi, joo. Ja sitten... Paljon oli palkka? Silloin oli $475,000. Joo. 450 oli minimi silloin, että se oli vähän sen minimin päällä. Joo. Tänä päivänä taitaa olla 575 vai mitään se minimi. Ei, mä en tiedä. Mä mutta joo. Sitten sen jälkeen välimieskäsittelyyn, kun agenttien kanssa taisteltiin, että mitä mun kuuluisi tienata sillä niillä tilastoilla. Ja, että mennään, että antaa ulkopuolisen päättäessä. Niin sille seuraavalle kaudelle? Niin. Nyt ehkä oli vähän sellainen virhe, niin kuin, tai no joo, se nyt on bisnestä siellä, että ei se nyt kellään mitään pahaa. Mm.
Mutta muistan, kun lensin Torontoon ja sitten siellä ollaan semmoisessa isossa huoneessa, niin siellä on toisella puolella joku 8 tyyppiä, jotka haukkuu mua ja mun puolella oli 8 tyyppiä niin kuin vastakkain istutaan siellä. Ja, että ei tästä tule mitään, että ajatellaan tätä näin. Ja sitten toinen sanoi, että ei, kun vertaisi nyt tuohon pelata, tähän niin kuin ton palkkaan toi, tuolle kuuluu ton verran. Se oli ihan niin kuin mielenkiintoinen tilaisuus kyllä. Että meneekö se samalla lailla tänä päivänäkin? Varmaan. Varmaan menee, mutta että siinä mistä puhutaan aika paljon nimittäin, niin hauska tietää, että se menee tuolle. Mä oon ollut, että siellä vaan joku päättää en niin keskenään vertaa peri pelaajia. Siinä mä lensin sinne joskus kesällä ja sitten siinä niin kuin pitkät pöydät vastakkain ja sitten itse siihen, tiedätkö, että kaikki niin kuin, niin kuin toiset kehuvat toista haukkuu ja sanoo, että ei saakeli, että on oikeasti noin huono. Sitten toinen kehu, niin just, että kyllä mä oon ihan. Mutta joo, sieltä sitten yhden vuoden sopimus ja 700 000 taisuudessa. Ja pelasin 38 peliä ja sitten ei ollut niin, tai no melkein puolet niistä peleistä, mitä nyt runkosarjassa oli. Sitten siitä lähdin Floridaan ja tein sinne 2 vuoden sopimuksen. Muistan, kun tein se, olin sun kanssa muuten silloin hyvän ystävämme Kuulan Kivin kesäpäivillä. Aha, no niin. Joo. Tein suvilaivalle ja sitten sieltä. Mua jännitti siis ihan sairaasti, kun se musta tuli sitten niin kuin vapaa-agenttikello tyyliin 19 perjantai-iltana. Sitten myöntiin Manchester, kun tuon Tampere Unitedin peliin. Ja, niin, mä ajattelin, että mä aloitan puhelimen pois päältä, että porukka, joku soittaa ja laittaa viestiä, että mikä tilanne. Ja että mä niin kuin, vähän rauhoitan tässä tai menen katsomaan peliä. Sitten joku niin kuin, 7:30, että ei saakeli, että mä oon puhelin muuten pois päältä. Sitten aukasin sen, niin siellä agentilta tullut viestejä ja puhelin vastaaja, että missä sä oot, että niin kuin nyt mä aloitan se puhelin auki. Että oli tarjous, mä olin 6 vai 7 joukkueesta, oli Boston, Carolina, Vancouver, Columbus, Florida. No siinä nyt ainakin nopeasti ne muistaa. Miksi Florida sitten valikoitu? Oliko niin kuin lämpöinen? Joo. Siinä katsotaan. Sulpeinen. Joo, niin kuin rastaa. Tämä laittoi suvilaivalla jo selkään. Valmiin. Joo, niin se oli siinä niin. Ja sitten muistan, kun siinä oltiin jo pienessä semmoisessa. No, mikä siinä sitten onko? Laita myötä. Niin. Niin, niin. Soitti agentti, että soita sille Floridan GM ja kiitä sitä nyt. Että sitten siihen, tiedätkö, Ampias pitäisi suhteessa, thank you very much, I really appreciate it. Sitten kysyi, että olisi täällä jossakin, jollakin joku työpaikka lähellä, että täytyisi päästä niin allekirjoittamaan tuo sopimus. Niin tuon Thompsonin Lassin isä Marko oli siinä, että minun toimisi tuossa Ilveksessä, että hän on siinä hotellijohtaja. Sinne allekirjoittaa sen sopimus ja sitten näin se tuossa muutama vuosi sitten kysyin, että onko sinä muuten vielä siellä Ilveksessä hommissa? En mä moneen vuoteen ollut, että lähdin sieltä monta vuotta sitten menen, niin sen sun NHL-sopimus oli vieläkin siinä pöytälaatikossa, että mä painoin sinne paperisilppurin sen, että unohdin sen tiilin sinne. Mutta joo, tämmöinen tapaus. Sinne joo, sitten menin sinne, pelasin 17 peliä ja ne pelit hyökkääjänä. Että se ei ollut ihan niin kuin varmaan sitten skautattu ihan oikealla tavalla, että oli palaveri valmentajien kanssa, alkoi Helsingissä kausi silloin Kasperia Chicagoa vastaan ja palaverit edellisenä iltana valmennuksen kanssa, jokaisella henkilökohtainen palaveri ja sitten mä istun siihen pöytään ja sitten sanoin, että niin me itse oikein tiedetty, minkälainen pelaaja sä oot. Kuulostaa hyvältä. Sitten mä joo, olin hyökkäinä ja pelasin ylivoimaa ja ammuin rankkareita, mutta mä en sitä niin kuin omaa tonttia niin kuin pelannut. Ja sitten se tietysti menikin siihen, että se pisti mut waiverilistalle ja sitä kautta sitten farmiin ja 3 viikkoa ja risti sille poikki. Se oli sitten siinä, mä olin 10 kuukautta pelaamatta, kun se oli niin huonossa kunnossa se jalka. Tulin takaisin sitten kotioon. Meni Ruotsiin ja siitä sitten tänne Ilvekseen ja puolikautta tässä ja Venäjälle ja sitten seuraavana kokonainen kausi ja sitten lähdin tuonne Eurooppaan 7 vuodeksi. Mennään kohta tuohon, mä tiedän, että siellä Keski-Euroopassa, niin
on kans varmaan kaikkea tapahtunut, mutta maajoukkueen ura ja oikeastaan siihen liittyy 3 MM-kisat. Muistan ne ensimmäistä tietysti jotenkin Antero Mertarannan kautta. Muistaa, kun aina puhutaan Milwaukee-puolustajasta, joka pistää kiekon ränniin ja sitten Tuomo Ruutu taistelee ja Mikko Koivu tekee maali. Siinä välierämatsissa, oliko Moskovan kisat 07, niin se on ollut yksi sellaista highlightista, mitä itse on aina pienenä katsonut. Ja kaikki lähtee liikkeelle sitä, kun Milwaukee-puolustaja Ville Koistinen laittaa. Niin minkälaisia fiiliksiä on ollut tuosta maajoukkueesta? No hyviä, että juurikin tämä näin. Oli mun ensimmäinen maaottelu, että oli siellä Milwaukeessa kausi loppunut ja oli 12 päivää sitä erilliskerrasta, kun olin luistellut. Ja muistaakseni 7 päivää ollut tanssilattiallakin siinä sitten niin välissä. Ja enää ei tarvitse niin selittää mitään, kun pelit on loppunut, niin nyt näin voi kertoa, niin sillä, niin kuin, miten ne on oikeasti mennyt. Istun tuossa Kaislan terassilla kahvilla ja agentti soittaa. Lähdekö kisoihin, että niin kuin, siis mitä, että mä oon pelannut koskaan peliäkään ja kausi loppunut niin pari viikkoa sitten. Ja siellä on pari loukkaantumista nyt ja he tarvii puolustajan sinne. Mä tämän, totta kai en mä nyt lähden, että en mä voi sanoa tässä, että enkö mä lähtisin sinne. Ei mitään, sitten lensin sinne ja se oli Jenkkeä vastaan se puolivälierä ja Lehtisen Jere taisi sen ratkaista. Ja Nummelini loukkaantui vielä siinä pelissä. Niin sitten siitä kentälle ja muistan, kun se oli aika se kanssa semmoinen niin kuin peli, että ei ole kyllä niin kuin jännittänyt niin paljon, kun siellä oli aika kova nippu vastassakin vielä, että ja Moskovassa se vieluskonsertti. Niin, se on aika mekkalakin. Joo, siellä oli, mutta kyllä sitten siinä niin kuin se yleensä menee, että sä pelaat sen 1-2 vaihtoa, niin se jännitys niin kuin raukeaa siinä ja Akipärin parina muistaakseni pelailin siinä. Joo, mutta sitten sillain kuitenkin, että sai vielä niin kuin jatkoajallakin vastuuta siinä, että ihan asiallisesti mennyt. Ja hieno muisto. Ja sitten se finaali, niin kuin, en oikein tajunnutkaan siinä, kun, että vaikka tietysti nähnyt täällä Suomessa, että kuinka iso juttu se MM-kisa huuma niin kuin kaikin puolin on. Ja sitten kun päivä on ja koitti sen nukkua siinä aamureinin jälkeen, niin rupesi piippauspuolimessa käymään, että nähdään torilla sitten. Sitten se rupesi miettimään sitä, että ei saa, että tämähän on niin kuin tuolla aika kovassa paikassa kaikin puolin, että niin kuin kaivettaisiin sen voitto, niin tuli hieno huuma tästä, mutta ei sen voitto sitten tullut, mutta siinä ottelussa ehkä henkilökohtainen semmoinen hieno juttu, niin sain ottelun parhaan pelaajan palkinnon siinä M-finaalissa, että se oli semmoinen hieno muisto, ja mulla valokuva siinä, kun Rick Nash oli vastapuolelta palkittuna. Semmoisen kellon sain siitä, niin se on kotona hyllyssä, enkä ole koskaan laittanut vielä ranteeseen sitä. Enkä tule varmaan kyllä koskaan laittaakaan, että se oli ihan hieno muisto. Oli tissot. Joo. No. Oliko sitten 2008, kun sä teit semmoisen, minkä olisi pitänyt ehkä varrilta käydä vähän tarkistamassa. En tiedä, tarkistettiinko silloin, mutta painoit, oliko Robert S. silloin maalissa? Jenkeillä, jos en ihan väärin muista, mutta vähän meni siitä tolpaan ehkä väärältä puolelta. Joo, sitä mä en huomannut, sitä eikä sitä huomannut kukaan muuka, paitsi varmaan Tortorella, kun katsoin niitä YouTube-pätkiä, niin sehän riehuu siellä niin kuin sillä lailla, että niin kuin mitä vittua, että en toinen maalia, mutta ei sitä, en mäkään sitä huomannut. Että. Eikö sitä käyty sitten katsoa videot, joo, vai kävikö ne katsoa, kun kävihän ne katsoa, se katto, ruotsalainen joo, video tuomari. Se oli vissiin niin kuin mennyt niin, että se suomari soitti, että onko se viivan ylittä. Sitten se katsoi, että on se viva nyt, ja sitten lähtee kelaan taaksepäin, että on asia kunnossa, ja sellainen niin luurikin, ja että hei, niin kuin, että niin koittaa vetää takaisin, mutta ei se, se oli, tiedätkö, jos siellä näytti keskelle, niin joo, tämmöisen tarinan mä oon sitä kuullut siitä puolin keskustelusta, mutta joo, mä kuulen siis edelleen ihan niin kuin valehtelematta, niin vähintään kerran kuukaudessa siitä, että verkon läpi juttu, niin se on jäänyt sinne varmaan niin ainoastaan, mistä muistetaan. Muistetaan toki monesta muusta. Muun muassa siitä välierämaalista Venäjää vastaan ainakin. Itse muistan hyvin. Mites toi, sit Ilveksessä sä piipahdit sen vajaan 1 kauden siinä, ja sulla oli semmoinen pitkä, eikö sulla tehty aika pitkä diili siihen? Joo. Se ei mennyt sitten ihan sit maaliin. No joo, se oli oikeastaan siinä vaiheessa
kaikkien etu, että se oli Ilveksen etu ja se oli myös mun etu. Sitten mulla oli pykälä, että mä voin lähteä siitä sopimuksesta pois ja vuodeksi. Tai mä olin käynyt jo Venäjällä ja sitten mulla oli toinen vuosi vielä. Ja lähin Eurooppaan ja tota noin, niin ne halusi mut siellä pitää ja sitten sovittiin tänne päähän, että varmaan niin kuin kaikille paras, että se oli kuitenkin, sanotaanko näin, että ylihintainen sopimus aika pitkällekin, että taitaa olla liikaa historian isoin sopimus, mitä on tehty, jos en hirveästi puhu palturia, mutta tai se mikään kehumisen aihe, että mä en tiedä minkä takia tänne sitten ehkä siinä vaiheessa tehtiin semmoinen, kun oli kuitenkin toi kassatilanne vähän, mikä oli. Niin. Mutta joo, hyvä, että se tuli sitten niin kuin sillain purettua, että oli rasite sitten kuitenkin tännekin suuntaan ja mä sain hienot vuodet siellä Euroopassa pelata ja ne oli ehkä uran parasta aikaa kuitenkin sitten. Sveitsissä oli mahtava olla ja sain siellä sitten viettää niitä vuosia ja Saksassa ja nähdä vähän maailmaa. Niin. Onko mä ymmärtänyt, joskus muistaakseni ollaan tästä puhuttukin, että siellä oli se fanikulttuuri, oli aika makea tuo Keski-Euroopassa. Onhan se joo, ihan älytön, että tulee sinne kyllä laulaa ja pitää sitä meteliä, että semmoista niin kuin jalkapallomeininkiä se vähän on. Kyllä, mä tulee ennen peliä ottaa vähän muutaman mukin ja pelin jälkeen ja se on semmoinen tapahtuma, vähän erilainen tapahtuma kuin täällä. Täällä tullaan joku oikeastaan peliin ja lähdetään, kun peli päättyy. Joo, ja vaikka siellä nyt tulee sitten tauluun kotijoukkoja, niin siltikin ne pitää sen metelin siellä ja jaksaa laulaa. Ja sille, että se on niin kuin semmoinen tapahtuma niille ihmisille sitten, jotka, tai no, täälläkin on tapahtuma, mutta erilaista, äänekkäämpää ja semmoista. Niin kuin, kyllä se oli tosi hieno kyllä pelata. Se tunnelma on siellä halleissa ihan älyttömän hieno. Muutenkin se ilmapiiri sen jääkiekon ympärillä on niin kuin rennompi. Sillä tavalla, että ja kiekkokin oli aika kivaa pelata semmoista niin kuin ehkä vähän avoimempaa ja ei ollut niin systeemiin lukittua, että vähän semmoista luomua. Luomukiekkoa juuri näin, että piirryin kyllä siellä kaikista parhaiten koko uran aikana, että jäänyt vähän niin kuin ikävä sitä. Mäkin sain pienen osan, mä oltiin perheen kanssa reissussa, niin Ville lainas kämppäänsä silloin 3 vai 4 päivää. Mentiin patikoimaan vähän vuorille. Vaikka sä et usko, että mä hiihdän ja patikoin. Ei, kyllä mä uskon, että sä hiihdät kyllä. Joo, eilenkin kävi hiihtää. Vedikö pertsaa vai vapaa? Pertsaa. Mitäs hankkia kans pertsasukset? Mulla on ne vapaat ja mun tekniikka on niin huono. Joo, se on mulla on kans vapaat ja on sitten se on paha aikana. Niin raskas. Niin kuin tiedätkö, vartin jälkeen se verenmaku suussa. Niin, no mä ostin kanssa ja vein ne kauppaan saman tien. Ei sitten tullut mitään turhaa enää alkaa tällä jäällä. Yrittää uutta. Mutta hyvä harrastus sekin on. Oh. Ja meillä loppuu kohta aika. Koivon pitää päästä palaveriin, mutta toi, sulla oli vähän kriittisiä tilanteita tuossa nyt uran jälkeen. Tuli sitten, meni tota vähän valtimo rikki tuolta aivoista. Minkälainen nyt, kun se olet hetken aikaa asiaa pureksinut, niin kuinka paljon laittaa asioita perspektiiviin, että oli hengenlähtö aika 50-50 tilanteessa? Joo, se oli kyllä lähellä, että no ensinnäkin se hengenlähtö oli lähellä ja se, että olisi jäänyt sitten jotain pysyviä vaurioita, halvauksia, puhekyvyn menettämistä, persoonallisuus voi muuttua siitä ja voi tapahtua tosi pahoja juttuja, että sillain siinä kävi kyllä. Lääkärin sanoin, kun se sanoi mulle, että tuossa kunnossa, missä sä nyt oot, niin ei tarvitse luottokuponkia enää käydä laittamassa, että se taisi nousua kohdalleen, että se on käynyt ihan älytön tuuri. Tuosta vasemman silmän takaa valtimoin semmoinen risteyskohta, niin siinä oli 2 semmoista pullistumaisia verisuonessa, ja ne repesi siitä 4 millin repeämään. Tuosta vetästiin ohimo auki tältä päältä, tuo on vieläkin tuonne kolo tuonut päässä, ja semmoinen, ja sitten vielä sattui siinä, mulla sekoittui toi veri tonne selkäydin nesteeseen, mikä voi vissiin tulehduttaa koko roupan tosi pahasti, että oli siinäkin ollut aika huolissaan, ja se oli ihan semmoista puolukkamehua toi. Tuossa meni semmoinen piuha, mistä olisiko täältä päästä, niin meni ainakin joku piuha, ja mun piti aina kun mä nousin sängystä, niin
kytkimestä kääntää se niin kuin pois, että se virtaus loppuu. Ja 10 päivää olin teholla. Sain jonkun testilääkkeen siellä, ja kysyin vielä lupaa. Niin, oltaan kysyä. Vaimolta kysyi lupaa, että voiko se tämmöisen testilääkkeen, että niin kuin he testaa, että jos tästä olisi apua siihen paranemiseen, niin mä en tiedä vieläkään, mä en tiedä, se tulee varmaan joskus vuosien päästä vasta tietoon, että onko se ollut se oikea lääke vai lumelääke tai tämmöinen, mutta että vahva epäilys oli, että sieltä on joku oikea lääke, että sillä voisi olla kans jotain tekemistä, että on periaatteessa normaalissa kunnossa sillä tavalla. Joo. Vähän lähimuistin kanssa, kun muistin kanssa on muutenkin ongelmia, niin sen kanssa oli vähän tuossa, niin kuin, tai on vieläkin välillä niin kuin tuntuu, että unohtaa niin kuin asioita niin kuin tyyliin, että jos tästä menen tuohon kaapille hakemaan jotain, niin sillä, että mitä mä olen niin kuin hakemassa. Niin kuin tämän tyyppisiä. Ja sitten keskittymisen kanssa oli tuossa keväällä, että jos on paljon asioita, niin mä en pystynyt niin kuin paketoimaan asioita, että tuli semmoinen, että kaikki sivuun, että mä en mieti mitään ja en niin kuin sohvalle makaavaa ja sillä, että ja ne tuli tuolla neurologisissa testeissäkin vastaan se keskittymishäiriö ja sitten lähimuisti, niin, mutta lääkärit sanoi, että vuosi on minimi, mikä kestää siinä toipumisessa. Voi mennä pidempäänkin, mutta ihan siis niin pieniä juttuja, onko niitä sitten enää edes, niin ei viitteisi oikein niin kuin valittaa, että kun olisi voinut käydä. Tällä vielä tuttavalle kävi sama homma tuossa 1,5 vuotta sitten, niin lähti henki. Siinä oli elämä niin kuin siinä reunalla niin sanotusti, että miten siinä käy. Mutta joo, onni, onnettomuudessa. Ja, mutta ei mulla mitään semmoista ole jäänyt, että mä olisin varovainen tai sillä tavalla niin kuin no joo, missään salilla mä en mitään isoja painoja oikein uskalla, että sillä lailla, että verisuonet pullistuu päästä, niin nostelun, mutta muuten niin kuin ei ole mitään, että mä pelkäisin mitään, taikka olisi sillä tavalla, että ihan, kun täältä sitten lähdetään aikanaan, kun sen aika tulee, että ei sitä kannata miettiä. Vielä ei ollut aika. Ei ole, onneksi. Joo, hyvä näin. Otetaan tähän loppuun vielä, mä haluan ottaa esille semmoisen huomattavasti positiivisemman asian ja positiivisemman mielikuvan, kun kuvataan upeaa, hienoa Itävallan maisemaa ja sitten mennään jäähallin sisälle ja fanikatsomoon ja Ville Koistinen ilman paitaa Salzburgin pelissä, niin kertoo myös vähän heittäytymiskyvystä, kuinka paljon sä nyt nautit elämästä? No kyllähän sitä nyt täytyy nauttia ja no se oli semmoinen juttu sen jälkeen, kun sairaalasta pääsi ja rupesi, tai sillä, että pääsi vähän niin kuin takaisin tolpille ja normaalin tilaan, niin se oli yksi semmoinen, että näistä asioista pitää nauttia, jos on mahdollisuus ja niin kuin resurssit jotain tehdä, niin kuin, että jos olet unelmanut joskus jostakin, niin ne kannattaako sitä säästöpossua kerryttää sinne, kun olet joskus 70, tuleeko sitä päivää koskaan, niin kyllä tässä täytyy nauttia ja koittaa pitää sitä hymyä niin kuin huulilla, että semmoinen, sen se jätti ainakin vielä voimakkaammin, että on tässä nyt tietysti koitettu nauttia aikaisemminkin, mutta siellä Salzburgissa sen ainakin näki. Se oli hieno reissu. Matkanjohtaja, jotkut kaverit tuossa sanoikin, lempinimi on vaihtunut matkanjohtajaksi. Reissuja tiedossa. Joo, tuonne Zelamsiin lähden tuossa Ilveksen junioriporukan kanssa, niin matkatoimisto Saarikoski Travelsin palkkaamana olin siellä ja olin myös tuossa Columbus Blue Jacketsin fanien kanssa sen viikon heidän palkkaamana ja sitten keväällä Ilveksen junioriporukan kanssa lähden sinne katsoa vähän sitä vanhana Keski-Euroopan kävijänä, niin mikä siellä on tilanne. Pidetään ehkä siellä nyt se paita päällä, mutta jos näitä liigajoukkueen reissuja tulee, niin siellä heittäydetään sitten koko rahalla. Kello on 10:50, meidän pitää varmaan nyt vetää säppiin. Kiitoksia Ville Koisten, kiva oli saada. Kiitoksia. Thanks. Kiitoksia Iipä.